Niin no, joku ei ole viittinyt antaa jollekin ilmatteeksi omeniin kerättäväksi, vaan tuonut tänne kivikaudan polun maisemiin, heittänyt tänne peurojen ruuaksi. Niin, ensimmäinen kiintorasti löydetty. Mutta tää on kyllä joku muukin rasti ollut, täällä on ollut joku kissat. Kiintorastit ei yleensä ole tämmöistä kolmio, lippukolmiot. Seitsemänkymmentä löytyy kiintorasti. Siinä on jyrkänne. Sitten mitä se on kumpareitakin. No, se löytyy. Seiska kakkonen. On vasemmalla puolella takana on jyrkänne. Sitten kivi. Kivi ja väli. Tuolla on tuo jyrkänne. Ja siinä on seiska kakkonen. Noin. Siinä on se kivirakennelma. Tässä on nimittäin plakaatti. Rajakallio. Me ollaan nyt 64 metriä merenpinnasta ylempää. Maarian ja Lieron rajapyykki. Aha, täällä on nuotiopaikka. Tietenkin ja roskia. Näitä sitten aina on joko paikka. Nyt pidetään vähän taukoa. Tauko päättyy. Sitten lähdetään Tolsin alavekkeen. Tämänkin mä en oon tullut joskus maastopyörällä ylös. En kyllä nykyään pysty siihen. Tää on varmaan niin sanottua rapakalliota. Eli. Siis tuolla. Tuolla kohta. Jättiläisen kivi. Se on siinä. Kyltti on mennyt vähän huonoksi. On sillä kokoa.